Hei, nimeni on Anastasia Kuznitsova. Olen suorittanut liiketalouden ammattikorkeakoulututkinnon vuonna 2022. Nyt olen hyvin motivoitunut jatkamaan opintoja. Pidän itseäni koulutukselle ja alalle soveltuvana ja olen varma, että suoritan opinnot helposti ja luontevasti. Opiskelupaikan saaminen antaisi minulle loistavia mahdollisuuksia sekä tukisi opiskelu- ja työpotentiaaliani. Opinnoilta odotan alasta tietojen ja osaamisten päivitystä, jonka avulla pystyisin helposti ratkaisemaan hyvinkin monimuotoisia haasteita käytännössä ja työelämässäni. Ylemmällä ammattikorkeakoulututkinnolla syvennän ja laajennan ammattitaidon. Saan kelpoisuuden hakeutua tehtäviin, joiden vaatimuksena on ylempi korkeakoulututkinto. Myös käsittelen uuden mahdollisuuden positiivisesti vaikuttavana palkkauksen ja työmotivaation. Olen itse teknisesti pätevä, kokenut liiketoiminnan prosessista, itse ohjautuva ja ratkaisukeskeinen opiskelija ja työntekijä. Aiemman kokemukseni perusteella opiskelu on minulle melko helppo ja alempi AMK-opinnot olivat suoritettu hyvällä menestykselläni. Koska olen ollut erittäin järjestelmällinen ja olen pystynyt selvästi suunnitella tekoäni ja aikaani. Osaan hyvin tehdä oikea priorisointia ja hoitaa kaikki tarpeelliset tehtävät hyvissä ajoin. Sekä itsenäinen oppiminen että ryhmässä työskentely on minulle hyvin tuttu ja sopiva. Liiketalouden alalla työskentely alan monipuolisia etenemismahdollisuuksia ylempi AMK-opintojen jälkeen. Näin pystyn tehtävissäni toimia strategisessa roolissa yrityksen vahvana osana. Vastaan operatiivisesti taloushallinnosta, raportoinnista, rahoituksesta ja tilinpäätöksestä. Eli teen sitä, mikä kiinnostaa minua eniten. Siis pakko sanoa, että motivaatio valmistumiseen on minulla suuri, koska kyseessä oleva koulutus valmentaa korkeampiin asematason tehtäviin ja tukee tulevaisuuden uratavoitteitani. Karelian ammattikorkeakoulun opetussuunnitelma sujuu elämäni rytmin hyvin ja täsmätavoitteihin loistavasti. Olen jo keskustellut työnantajani kanssa mahdollisista työaikataulun muutoksista, jotta sekä työ- että oppimisprosessit olisivat kaikille osapuolille käteviä ja ongelmattomia. Siksi vahvistan, että opiskelun lähipäiviin ja verkko-opintoihin osallistumiselle ei minulla ole mitään esteitä ja se olisi helposti toteuttavissa. Toivon, että saan mahdollisuuden opiskella ja toteuttaa kaikki suunnitelmani. Kiitos!